Hei ja tervetuloa seuraamaan Growit Googlen koulutusta maksetuista digitaalista kanavista. Growit Google auttaa sinua kasvattamaan osaamistasi, uraasi tai kehittämään yritystäsi tarjoamalla maksuttomia koulutuksia ja työkaluja. Minun nimeni on Jani Rikkola ja toimin Growit Googlen valtuuttamana kouluttajana ja olen todella iloinen siitä, että olet päättänyt opiskella verkkomainontaa. Se auttaa sinua tavoittamaan entistä enemmän potentiaalisia ja nykyisiä asiakkaita. Tämän koulutuksen suorittamiseen ei tarvita teknistä taustaa. Kurssi on tarkoitettu yrityksille, yrittäjille, yrityksissä työskenteleville, freelancereille ja työnhakijoille, eli kenelle tahansa, joka on yleisesti kiinnostunut, miten markkinointia voi tehostaa digitaalisella mainonnalla. Tänään käymme läpi 3 aihealuetta maksetuista kanavista yleisesti, maksattajien kanavien rooli palvelupolussa ja maksettujen kanavien analysointi. Jos haluat, varaa lähellesi muistiinpanon välineet. Kerron vielä koulutuksen lopussa, mistä löydät lisää tietoa ja kuinka voit syventää oppimaasi. Mieti hetki, mitä sinä ajattelet verkkomainonnasta. Yhteen hiljattaiseen kansainväliseen kyselyyn vastanneista 83% pitää verkkomainontaa häiritsevänä. Personoitu mainonta kuitenkin verkkomainonnan kannalta nähdään keskeisenä. Rakuten Marketingin selvityksen haastatteluista ihmisistä noin 70% sanoo, että mainonnan on oltava yhdenmukaista yksilön kiinnostuksen kohteiden kanssa. Ja kun se on sitä, niin se on arvokas osa asiakaskokemusta. Mitä verkkomainonta oikein on? Verkkomainonta tarkoittaa juurikin maksettua mainontaa digitaalisissa kanavissa. Digitaaliseen mainontaan voi törmätä lähes missä tahansa kanavassa ja sisällössä, mitä verkossa voi kuluttaa. Verkkomainonnan eri muotoja on aina bannerimainoksista, videomainoksiin, hakukoneessa pystyy mainostamaan, hintavertailusivustoissa pystyy hankkimaan maksettua näkyvyyttä, myös uutisartikkelisivuille pystyy hankkimaan natiivimainontaa ja saamaan näkyvyyttä sitä kautta myös artikkelin muodossa. Eli juurikin tästä syystä verkossa pystyy mainostamaan hyvinkin eri muodoissa ja tavoittamaan hyvinkin monipuolisesti niitä potentiaalisia asiakkaita oman yrityksen kannalta. Tässä näkyy myös suhdelukuja siitä, että miten suomalaiset yritykset on käyttänyt rahaa verkkomainontaan vuonna 2018 ja millainen kehitys oli nähtävissä verrattuna sitä seuraavaan vuoteen eli 2019. Vuonna 2018 suomalaiset yritykset kulutti verkkomainontaan noin 417 miljoonaa euroa, kun taas sitten vuonna 2019 määrä kasvoi hieman noin 9% ja kokonaiskulutus arviolta pyöri noin 460 miljoonassa. Eli tästä on nähtävillä se, että suomalaiset yritykset, sivustot, yrittäjät entistä enemmän kuluttaa rahaa verkkomainontaan. Tämä on myös hyvä muistaa siitä syystä, koska verkkomainonnassa kustannukset ja sen halutun henkilön tavoittaminen on suoraan yhteydessä siihen, että miten kilpailtu se mainospaikka on tai miten kilpailtu se kohdehenkilö on, kuka siellä verkossa liikkuu. Eli tämä myös kehitys tulee näkyviin suoraan kustannuksiin, mitä se mainonta oman yrityksen kannalta sitten tulee maksamaan. Mitkä on sitten suomalaisille yrityksille kaikkein käytetyimpiä verkkomainonnan muotoja? Niin 3 suosituinta verkkomainonnan muotoa suomalaisille yrityksille on hakukonemainonta, bannerimainonta sekä sosiaalisen median mainonta. Hakukonemainonta on selkeästi kaikkein käytetyin mainonnan muoto verkossa, kun on tutkittu suomalaisia yrityksiä, mutta siellä myös bannerimainontaa ja sosiaalisen median mainontaa menee huomattavan paljon rahaa suomalaisilla yrityksillä. Mikä näitä 3 kaikkein yleisintä mainosmuotoa sitten yhdistää, niin kaikkia näitä yhdistää sekä niiden helppo luominen, mutta myöskin niiden vaivaton ylläpito, muokkaaminen sekä seuraaminen. Eli myös verrattuna perinteisiin markkinointi- ja mainostapoihin verkon ulkopuolella, niin digitaalinen mainonta on erittäin helppoa sekä luoda, mutta myöskin sitten tehdä muutoksia ja seurata niitä konkreettisia tuloksia, mitä sillä verkkomainontakampanjalla halutaan saavuttaa. Esimerkiksi yrittäjä
voi muutamissa minuuteissa jopa luoda kampanjan, mikä tulee näkyviin hakukoneeseen tai vaikka sosiaalisen median kanavaan. Eli myös tästä syystä verkkomainonta kasvattaa yhä enemmän suosittuaan, koska se on erittäin helppo tapa aloittaa yrityksen mainonta. Verkkomainonnassa eli digimainonnassa on hyvin monipuolisia mahdollisuuksia ensinnäkin siinä, että missä muodossa levittää sitä omaa mainosta, millä kohdentamisperusteilla tavoittaa sen halutun kohdehenkilön, mutta myös mainostajalla on hyvinkin paljon vapauksia itselle loogisen ja arvokkaan maksumallin valitsemiseen. Eri kanavissa, eri mainosverkostoissa pystyy hyvin monipuolisesti määrittämään, missä mainosmuodossa sitä omaa mainontaa levittää. Esimerkiksi tekstimainoksia, niitä voi levittää hakukoneessa, sovelluksissa tai vaikka YouTube-videoissa. Kuvamainoksia pystyy levittämään bannereissa, kuten myös videomainoksiakin. Sen lisäksi videomainoksia pystyy levittämään muun muassa YouTube-palvelussa. Ja sitten neljäntenä, ehkä niin yleisenä mainosmuotona, on rich media-mainokset, millä tarkoittaa juurikin mainoksia, missä käyttäjä pystyy olemaan interaktiivinen sen mainoksen sisällön kanssa. Varmaan sinäkin olet törmännyt jossain verkkosivustolla tai eri digitaalisessa kanavassa mainokseen, missä pystyy esimerkiksi rullaamaan mainosta eteenpäin, taaksepäin, karusellinomaisesti, lukemaan vaikka lähellä olevia myytämiä asuntoja, niin se on juurikin esimerkki rich media-mainoksista. Juurikin tästä syystä myös mainosmuoto ja sisältö, mitä eri mainosverkostoissa, kanavissa pystyy levittämään, niin tarjoaa entistä enemmän monipuolisempia mahdollisuuksia sille mainostajalle, kun sitä näkyvyyttä lähtee verkossa hankkimaan. Riippuen siitä, että mitä kanavaa hyödyntää mainonnan levittämiseen ja oikean henkilön saavuttamiseen, niin on myös monipuolisesti vaihtoehtoja siihen, että mitä kohdentamismenetelmiä määrittää siihen levitettävään mainokseen. Eri kanavat, missä pystyy mainontaa levittämään ja mainostamaan omia tuotteita, palveluita, niin kerää myös hyvinkin kattavasti tietoa ja enemmänkin myös arvioita siitä henkilön sosiaalista, demografisista tiedoista, mutta myös senkin lisäksi kiinnostuksen kohteista. Tarkoittaa sitä, että kun aloittaa mainonnan, niin pystyy kampanjaa sekä mainoksia luodessa hyvinkin monipuolisesti määrittämään sen, että kelle henkilölle iän, mielenkiinnon kohteiden tai vaikka asuinpaikan perusteella sitä mainontaa lähdetään levittämään. Riippuen kanavasta, missä sitä mainontaa hankkii ja mainosverkostosta, mitä hyödyntää mainonnan levittämiseen, niin on tietenkin sitten eroja siinä, että millä tasolla niitä sosiaalisia ja demografisia tietoja esimerkiksi kerääntyy käyttäjästä. Esimerkiksi LinkedInissä pystyy kohdentamaan henkilön nykyisen tittelin mukaan tai aiemman työhistorian mukaan halutulle henkilölle maksettua näkyvyyttä, kun taas sitten tämän tyylinen kohdentaminen ei ole monessakaan muussa työkalussa tai kanavassa mahdollista. Pitää muistaa kuitenkin se, että monessa digitaalisessa kanavassa palvelussa voi myös kieltää sosiaalisten ja demografisten tietojen sekä myös kiinnostuksen kohteiden keräämisen. Eli vaikka kohdehenkilöllä ei pystyisikään hyödyntämään näitä tietoja mainonnan kohdentamisessa, niin se ei kuitenkaan tarkoita sitä, etteikö pystyisi tekemään kohdehenkilön silmissä arvokasta ja myöskin arvoa tuottavaa mainontaa. Myös konteksti mainonnan kohdentamisessa on tärkeä osa hyvinkin monessa kanavassa, mitä verkkomainonnassa voi hyödyntää. Esimerkiksi hakukonemainonnassa konteksti on kaikkein tärkein kohdentamismenetelmä, koska juurikin pitää määrittää, että millä hakutermillä, avainsanoilla mainos tulee näkyviin. Eli myös yksi esimerkki siitä, että pelkästään kontekstin avulla pystyy myös tavoittamaan sen halutun henkilön. Mutta myöskin eri kanavissa, eri sivustoissa voi määrittää, että mikä vaikka sen kohdesivun aihe on. Tällä tavoin mainostaja pystyy tavoittamaan oikean kontekstin mukaan siitä potentiaalisesti omasta tuotteesta tai palvelusta kiinnostuneet henkilöt. Mutta myöskin monessa eri palvelussa, kuten vaikka YouTubessa, pystyy määrittämään tarkemmillaan kanavan
tai jopa yksittäisen videon tarkkuudella, että mikä se haluttu konteksti on, että se oma mainos tulee näkyviin. Näiden lisäksi myös oman verkkosivuston merkitys korostuu hyvin usein, kun miettii sitä mainonnan kohdentamista. Eli tarkoittaa sitä, että verkkosivustolta saa kerättyä hyvinkin kattavasti käyttäytymistietoja ensinnäkin siitä, että ketä siellä verkkosivustolla on käynyt, mutta myöskin tietoa siitä, että mitä sisältöä, mitä tuotteita, mitä palveluita siellä on katseltu. Eli tässä tapauksessa puhutaan juurikin uudelleen markkinoinnista, kun kohdennetaan sitä mainontaa perustuen juurikin siihen omalta verkkosivustolta kerättyyn käyttäytymistietoon. Eli tällä tavoin pystyy myös kohdentamaan eri kanavissa, eri palveluissa näkyvyyttä niille henkilöille, ketkä on vaikka esimerkiksi käynyt siellä verkkosivustolla. Tai kohdentamaan henkilöille, ketkä on katsonut sitä tiettyä tuotesivua. Mutta myöskin parhaimmillaan eri kanavissa pystyy automatisoimaan sen käyttäytymiseen perustuvan kohdentamisen. Tarkoittaa sitä, että myös mainoksen sisältö muodostuu automaattisesti sen perusteella, että mitä tuotteita se henkilö esimerkiksi siellä omalla verkkosivustolla on katsellut. Eri kanavissa palveluissa pystyy hyvinkin vapaasti määrittämään hyvin usein sen, että minkä maksumallin mukaisesti maksaa siitä näkyvyydestä tai mainonnasta. Kaikkein yleisin maksumalli eri kanavissa palveluissa tällä hetkellä on CPC, eli millä tarkoittaa juurikin se, että mainostaja maksaa siinä kohtaa, kun henkilö klikkaa siitä mainoksesta. Eli tällä tavoin pystyy mainostaja varmistamaan sen, että henkilö kun klikkaa mainoksesta, niin todennäköisesti se on myös potentiaalinen asiakas omalla verkkosivustolla tai se ilmaisee jo mielenkiintoa omaan tuotteeseen, palveluun tai siihen asiaan, mitä mainostaa. Mutta myöskin pystyy määrittämään maksumallin hyvinkin monipuolisesti perustuen vaikka mainoksen näyttökertoihin tai vaikka siihen, että mitä henkilö tekee mainoksen klikkaamisen tai mainoksen näyttämisen jälkeen. Eli myös voi valita maksumalleja, mitkä perustuu näyttökertoihin. Tuossa näkyy kaksi esimerkkiä, CPM, mikä lyhenne tulee sanoista cost per mille, eli missä nimensä mukaisesti maksetaan 1000 näyttökertaa kohti näkyvyydestä. Ja sitten toinen vastaavan tapainen alempana CPV, eli missä maksetaan sitten näkyvää näyttöä kohti siitä mainonnasta. Eli myös verkossa on mahdollisuus määrittää maksumalleja, mitkä perustuu puhtaasti näyttökertoihin. Ja hyvinkin yleisiä mainosmuotoja, varsinkin videomainonnassa eri verkon kanavissa. Mutta klikkaukseen ja näyttökertaan perustuvien maksumallien lisäksi, niin mainostaja pystyy myös hyödyntämään muutakin tietoa siinä, että minkä mukaan henkilö maksaa siitä mainoksen näkyvyydestä ja siitä mainoksen esittämisestä. Yksi hyvä esimerkki on CPA, mikä lyhenne tulee sanoista cost per action. Eli nimensä mukaisesti mainostaja pystyy myös määrittämään sen, että mainoksen maksu välittyy vasta siinä vaiheessa, kun henkilö on tullut mainoksesta esimerkiksi omalle verkkosivustolle ja vaikka tilannut sen tuotteen tai jättänyt tarjouspyynnön tai varannut ajan yrityksen palveluihin. Eli hyvinkin monipuolisesti mainostaja pystyy valitsemaan sen, että mistä hän maksaa tässä kampanjassa ja näissä mainoksissa. Eli hän voi perustaa maksuhinnoittelun ja myös sen maksumallin klikkauksiin, näyttökertoihin tai vaikka siihen sivustolla tehtävään asiaan. Kun suunnittelee oman yrityksen kannalta maksettuja mainoskampanjoita ja sen maksetun näkyvyyden hankkimista eri verkon kanavista ja sisällöistä, niin on hyvä myös muistaa se, että mikä se ostopolun eli asiakaspolun rooli siinä on ja tätä kautta myös huomioi sen, että ensinnäkin miten pystyy tavoittamaan sen halutun kohderyhmän, mutta myöskin huomioi siinä, että missä sisällössä ja minkä sisällön avulla pystyy vakuuttamaan juuri tämän halutun ostopolun vaiheessa olevan henkilön, niin sitä kautta myös saavuttaa niitä tavoitteita, mitä sille omalle kampanjalle mahdollisesti on määritettynä. Mitä eri vaiheita sitten tähän asiakaspolkuun, ostopolkuun kuuluu, niin tässä mallissa se on jaettuna 4 eri vaiheeseen. Ensimmäisiin näkyy tuo näevaihe. Eli kun puhutaan niitä passiivisista henkilöistä, ketkä ei aktiivisesti etsi tietoa yrityksen tuotteista tai palveluista, mitä se tarjoaa asiakkailleen.
Miten näitä passiivisia näevaiheen henkilöitä sitten pystyy verkossa saavuttamaan, niin ensinnäkin mainosmuoto pitää ottaa huomioon, että pystyy herättämään mielenkiinnon kevyellä mainossisällöllä, mutta on myös hyvä pohtia oman yrityksen tavoitteiden kannalta, että missä kanavissa pystyy muun muassa hyödyntämään niitä sosiaalisia, demografisia tietoja tai vaikka kiinnostuksen kohteita, että pystyy saavuttamaan niitä passiivisia henkilöitä ja myös saavuttamaan niitä potentiaalisia asiakkaita, ketkä ei aktiivisesti etsi tietoa siitä omista tuotteista tai palveluista. Jotkut kanavat voi kerätä tietoa henkilön tittelistä, jotkut kanavat voi kerätä tietoa vaikka siitä, että missä kotikunnassa tämä henkilö on syntynyt, tai siitä, että mitä hän harrastaa, tai onko hän yrittäjä, tai riippuen siitä, että ketä passiivisia henkilöitä verkossa halutaan saavuttaa, niin on hyvä myös pohtia kanavien eroavaisuutta ja muun muassa sitä, että millä tasolla ne kerää tietoa käyttäjän sosiaalisista, demografisista tiedoista tai vaikka kiinnostuksen kohteista. Eli mikäli haluaa saavuttaa B2B-kohderyhmää, niitä vaikuttajia siellä, niin tietenkin kannattaa sitten valita tai pohtia kanavia, mitkä kerää tämän tyylin tietoa, vaikka henkilön toimialasta tai vaikka hänen nykyisestä tittelistään. Tai sitten jos hän haluaa saavuttaa uusia potentiaalisia B2C-kohderyhmiä, niin sitten kiinnostuksen kohteiden kerääminen ja niiden hyödyntäminen on tässä tapauksessa myös hyvinkin tärkeää. Ajattelevaiheen mainonnassa, eli kun halutaan saavuttaa niitä ostopäätöstä pohtivia henkilöitä, niin korostuu juurikin oikea konteksti. Eli muun muassa hakukoneessa pystyy oikean avainsanan perusteella tavoittamaan niitä henkilöitä, ketkä etsii tietoa vaikka tuotteista tai palveluista, mitä yritys tarjoaa, mutta myöskin tunnistaa sen, että hyvin usein henkilöt liikkuu hintavertailusivustoilla, arvostelusivustoilla, missä pystyy hankkimaan omalle tuotteelle, palvelulle näkyvyyttä ja sitä kautta myös saamaan näkyvyyttä, kun henkilö vaikka vertailee kenkien tai tietokoneiden hintoja jollain hintavertailusivustolla. Myös toimivaiheessa ja toimivaiheen mainonnassa korostuu hakukone. Eli hakukoneessa pystyy myös tavoittamaan niitä henkilöitä, ketkä sen ostopäätöksen on tehnyt siitä, että minkä tuotteen tai palvelun hän haluaa ostaa ja vaikka vertailee hintoja tai etsii lisätietoa yrityksen palveluiden hinnoista tai palvelujen laadukkuudesta ylipäätänsä. Mutta myöskin sitten uudelleen markkinointi on tärkeä osa toimivaiheen mainontaa. Eli pystyy esimerkiksi sosiaalisessa mediassa tavoittamaan niitä henkilöitä, ketkä on käynyt omalla verkkosivustolla katsomassa tuotteita tai palveluita, mutta ei kuitenkaan ole mennyt vielä ostokseen asti. Eli tällä tavoin pystyy myös kohdentamaan niille henkilöille eri verkkosivustoissa, eri kanavissa maksettua näkyvyyttä, ketkä on ollut hyvinkin lähellä konversiota, mutta ei ole ihan mennyt siihen asti vielä. Ja myös välitä vaiheessa uudelleenmarkkinoinnin merkitys on tietenkin tärkeää, koska oman verkkosivuston tiedonkeruun avulla pystyy tunnistamaan eri kanavissa niitä käyttäjiä, ketkä siellä verkkosivustolla on tehnyt ostoksia ja myöskin sitten hyödyntämään sitä tietoa niiden palaavien asiakkaiden tavoittamisessa esimerkiksi sosiaalisessa mediassa tai eri verkkosivustoilla eri mainosverkostojen avulla ja niitä hyödyntäen. Ja tietenkin suosittelumarkkinointi on myös yksi tapa, miten pystyy tavoittamaan palaavia asiakkaita, mutta myöskin hyödyntämään palaavia asiakkaita uusasiakashankinnassa, eli tarjoamalla lisäarvoa sillä palaavalla asiakkaalla, vaikka lahjakortin muodossa, pystyy nostamaan todennäköisyyttä, että hän palaa yrityksen tuotteisiin tai palveluihin, mutta myöskin sitten on hyvä pohtia, että pystyykö tällä avulla myös rohkaisemaan sitä palaavaa asiakasta levittämään tietoisuutta vaikka ystävien kesken. Ja sitä kautta myös hyödyntämään sitä uusasiakashankinnan näkökulmasta. Seuraavaksi keskitytään näevaiheeseen ja tapoihin, miten näevaiheen kohdehenkilöitä pystyy verkossa saavuttamaan. Näevaiheen mainonnassa korostuu juuri kohderyhmätietojen hyödyntäminen sen passiivisen asiakkaan tai passiivisen potentiaalisen asiakkaan saavuttamisessa. Eri kanavat, eri verkostot kerää tietoa juurikin henkilön sosiaalista, demografisista tiedoista, kiinnostuksen kohteista. Ja tällä tavoin näitä tietoja hyödyntäen pystyy eri kanavissa, eri palveluissa
tavoittamaan sen haluttuun kohderyhmään kuuluvan henkilön, vaikkei hän aktiivisesti etsikään tietoa vaikka oman yrityksen tuotteista tai palveluista. Kun pohtii oman yrityksen kannalta oikean kanavan valintaa näin vaiheen mainonnassa, niin siinä pitää huomioida juurikin se, että miten eri kanavat eroaa toisistaan. Ja myöskin se, että millä tasolla eri kanavat kerää tietoa muun muassa kohderyhmästä ja siihen liitettävistä tiedoista, että sitten osaa hyödyntää myös oikeita kanavia omien tavoitteiden ja omien kohderyhmien kannalta. Näin vaiheen mainonnassa korostuu myös se, että osaa valita kanavat, jossa pystyy luomaan kevyttä, helposti lähestyttävää, mieleenpainuvaa sisältöä. Hyvinä esimerkkeinä bannerimainokset, videomainonta YouTubessa tai muualla verkossa tai vaikka sosiaalisen median mainonta, niin tällä tavoin pystyy tekemään kevyttä mainossisältöä, millä saa herätettyä mielenkiinnon ja myöskin saa sitten ihmisen ohjattua vaikka sinne omalla verkkosivustolle lukemaan enemmän yrityksen tuotteista tai palveluista. Verkkosivustot voi myydä omalla sivustollaan mainostilaa eri mainosverkostoille. Tällä tavoin mainos, vaikka tässä esimerkissä bannerimainos, määrittyy sen mukaan, että sopiiko tämä kohdehenkilö siihen mainostajan kohderyhmään. Eli bannerimainoksilla pystyy juurikin kontekstista riippumatta tavoittamaan niitä haluttuja henkilöitä, mikäli hän kuuluu siihen haluttuun kohderyhmään, ketä verkossa haluaa saavuttaa. Esimerkiksi mikäli määrittää bannerikampanjan, millä halutaan saavuttaa henkilöitä, ketkä on kiinnostunut peräkärryistä, niin se peräkärrimainos, bannerimainos, voi näkyä riippumatta siitä sivustosta tai sivuston kontekstista sille henkilölle, mikäli henkilön kiinnostuksen kohteisiin mainosverkoston sisällä on kerääntynyt tieto siitä, että tämä henkilö on kiinnostunut peräkärreistä. Eli tällä tavoin kohderyhmätietoja hyödyntämällä pystyy tavoittamaan niitä passiivisia henkilöitä, ketkä ei vaikka aktiivisesti tiedä, että tämmöinen yritys on olemassa, mikä tarjoaa peräkärrejä, mitä ehkä tämä kohdehenkilö myös haluaa ostaa. Bannerimainoksia luodessa ja hankkiessa niin voi hyödyntää joko mainosverkoston määrittämiä kuvakokoja. Tällä tavoin pystyy levittämään sitä itse tehtyä kuvaa mainosverkoston kautta eri henkilöille ja levittämään sitä eri verkkosivustoilla, mutta monet nämä mainostyökalut, millä pystyy luomaan ja levittämään muun muassa bannerimainoksia, niin pystyy myös hyödyntämään sitä bannerimainonnan responsiivisuutta. Eli nykyään pystyy luomaan bannerimainoksia, minkä koko mukautuu siihen käyttäjän laitteen ja näytön koon mukaan. Tällä tavoin helpottaa sitä omaa työtä, kun ei tarvitse tehdä useita kymmeniä eri variaatioita samasta mainoksesta, vaan samalla sisällöntuotannolla saa helposti tehtyä hyvinkin monta erinäköistä ja kokoista vaihtoehtoa, mitkä sitten näkyy juurikin siinä koossa, riippuen minkä kokoisella laitteella henkilö sen mainoksen näkee. Mutta myöskin hyvin useat mainosverkostot ja mainostyökalut tarjoaa myös ominaisuuden, minkä avulla se työkalu jatkuvasti mittaa mainonnan tehokkuutta ja myöskin hyödyntää sitä tietoa mainonnan tehokkuuden parantamisessa. Eli monesti bannerimainoksia luodessa eri työkaluilla niin voi myös luoda useita variaatioita samasta mainoksesta ja sitten mainosverkosto laskee niitä variaatioita ja laskee myös jatkuvasti dataa siitä, että mitkä variaatiot tästä mainoskokonaisuudesta toimii kaikkein parhaiten ja hyödyntää sitä tietoa mainonnan paremmassa tai mainonnan tehokkuuden parantamisessa. YouTubessa voi kohdentaa videomainontaa myös perustuen henkilöstä kerättyihin kiinnostuksen kohteisiin tai hänestä saataviin sosiaalisiin ja demografisiin tietoihin. Tällä tavoin pystyy saavuttamaan halutun kohderyhmän YouTubessa riippumatta siitä, että millaista videota hän katselee ja mikä se videon konteksti on. Tässä näkyy esimerkki YouTube-mainoksesta, mikä on suunnattu henkilöille, kenen kiinnostuksen kohteena on verkkosuunnittelu ja kehittäminen. Miten sitten pystyy määrittämään sen, että onko tämä kohdehenkilö kiinnostunut verkkosuunnittelusta ja kehittämisestä, niin se tieto kerääntyy käyttäjästä
perustuu juurikin siihen, että mitä videoita hän on esimerkiksi katsellut YouTubesta tai miten hän on liikkunut verkossa. Mikäli tämä historia viittaa siihen, että henkilö on kiinnostunut tästä, niin myös tätä tietoa sitten voi hyödyntää mainonnan kohdentamisessa. Sosiaalinen media on kanava, missä ihmiset liikkuu ja sitä kautta siellä pystyy myös tavoittamaan hyvinkin monipuolisesti niitä eri asiakaspolun vaiheessa olevia henkilöitä. Tässä näkyy esimerkki jäätelömainoksesta, mikä on selkeä näevaiheen kampanja. Eli mikä on suunnattu suomalaisille 15-45-vuotiaille henkilöille. Eli tällä tavoin hyvä esimerkki siitä, että miten näitä tietoja pystyy hyödyntämään mainonnan kohdentamisessa, mutta myöskin sitten, miten sosiaalisessa mediassa pystyy saavuttamaan niitä näevaiheen henkilöitä. Eli jos haluaa levittää tietoisuutta vaikka uudesta tuotteesta, mitä oma yritys tarjoaa, tai uudesta palvelusta, niin tällä tavoin pystyy juurikin niitä esimerkiksi sosiaalisessa mediassa saavuttamaan. Vaikuttajamarkkinoinnin avulla pystyy tavoittamaan henkilöitä, ketkä kuuluu siihen haluttuun kohderyhmään, ketä verkossa halutaan saavuttaa. Mitä vaikuttajamarkkinoilla tarkoittaa, niin juurikin näkyvyyden hankkimista vaikuttajan profiilista tai postauksesta, mitä hän tekee eri kanavissa. Vaikuttajamarkkinoinnin avulla pystyy sitä kautta tavoittamaan niitä haluttuja kohderyhmiä, mikäli tunnistaa, että tämän vaikuttajan seuraajat on myös itselle niitä potentiaalisia asiakkaita. Mikä vaikuttajamarkkinoinnin se pitää kuitenkin muistaa, niin piilomainonta on kiellettyä. Eli mikäli hankkii maksettua näkyvyyttä mainonnan vaikuttajan postauksesta tai profiilista, niin siinä viestin alkuvaiheessa pitää olla kuitenkin näkyvillä, että tämä on maksettua näkyvyyttä, mutta myöskin se, että kuka siitä näkyvyydestä on maksanut. Tässä vaiheessa voit pysäyttää koulutuksen ja ottaa kynän ja paperia tai vaihtoehtoisesti miettiä mielessäsi, millä kanavilla mainostaisit verkossa lisätäksesi tietoisuutta palveluistasi tai tuotteistasi kohderyhmäsi keskuudessa. Millainen viesti olisi? Varaa tähän tehtävään muutama minuutti aikaa. Seuraavaksi keskitytään ajattelevaiheen mainontaan. Eli kun halutaan saavuttaa henkilöitä, ketkä pohtii eri tuotteita tai vaihtoehtoja palvelun valinnassa. Mitkä kanavat ja sisällöt korostuu ajattelevaiheen mainonnassa, niin tietenkin tärkeä kanava on hakukone. Erään tutkimuksen mukaan noin 4/5 verkossa tehtävistä ostopäätöksistä jossain vaiheessa menee hakukoneen kautta. Eli myös tätä kautta pystyy myös maksetusti hankkimaan sitä hakukoneen näkyvyyttä, mikäli orgaanisesti sitä ei omalla verkkosivustolla pysty hankkimaan. Eli minkä takia hakukoneen näkyvyys on ajattelevaiheessa tärkeää, niin juurikin siitä syystä, että hyvin usein se vertailu hinnoista, tuotteista tai palveluista kohdistuu hakukoneeseen. Mutta myöskin monet kuluttajat ja monet asiakkaat liikkuu myös muissa sivustoissa, kun sitä hintavertailua tehdään. Eli ajattelevaiheen mainonnassa korostuu juurikin se, että oikean kontekstin perusteella pystyy tavoittamaan sen potentiaalisen asiakkaan. Eli toisin sanoen pystyy sitten hakutermin tai sivuston aiheen perusteella tavoittamaan sen halutun henkilön. Bannerimainonnassa pystyy myös hyödyntämään kontekstia mainonnan kohdentamisessa. Eli tällä tavoin pystyy verkkosivuston sisällön perusteella tavoittamaan sen itselle potentiaalisen asiakkaan. Tässä näkyy esimerkki mainoksesta, mikä esiintyy verkkosivustolla, mikä sisältää jääkiekkoaiheista uutissisältöä, mutta myöskin keskustelufoorumin, minkä aiheet hyvinkin vahvasti painottuu jääkiekkoon. Eli toisin sanoen sivusto puhuu jääkiekosta. Tällä tavoin tämän sivuston kontekstin avulla pystyy tavoittamaan niitä henkilöitä, ketkä todennäköisesti on kiinnostunut jääkiekosta. Tällä tavoin jääkiekkoseura, jääkiekkovarusteiden valmistajat tai vaikka jääkiekkoaiheisten tuotteiden myyjät pystyy tavoittamaan jääkiekosta kiinnostuneet henkilöt juurikin perustuen siihen, että hän on sivustolla, minkä aihe vahvasti perustuu jääkiekkoon. Eli tästä syystä konteksti on myös erittäin tehokas tapa saavuttaa niitä itselle tärkeitä asiakkaita.
Myös YouTubessa pystyy hyödyntämään kontekstia mainonnan kohdentamisessa. Millä tavoin kontekstia YouTubessa sitten voi hyödyntää, niin voi määrittää videon aiheen, kanavan tai jopa yksittäisen videon tarkkuudella, että missä sisällössä tämä haluttu mainos ja mainoskampanjan mainokset tulee näkyviin. Esimerkki videosta, henkilö YouTubessa katselee videota nimeltä Vinkkejä valokuvauksen aloittamiseen. Eli millainen henkilö tätä videota katselee, niin todennäköisesti henkilö, joka pohtii valokuvauksen aloittamista, pohtii sitä harrastuksena, miettii, että mitä asioita tämä harrastus voisi vaatia sen aloittamiseen. Niin tällä tavoin myös yritykset, kenelle tämä on haluttua kohderyhmää, niin voi hyödyntää tätä kontekstia halutun henkilön saavuttamisessa. Esimerkiksi yritys voi mainostaa verkkokauppansa kameroita tai kuvaustarvikkeita tälle henkilölle. Ja kun tunnistaa, että hän on valokuvauksesta kiinnostunut henkilö, eli todennäköisesti on aloittamassa tämän harrastuksen, niin myös mainoksen sisällössä on hyvä ottaa huomioon, että minkä näköisiä kameroita hänelle tarjoaa. Eli todennäköisesti tämä henkilö haluaa myös löytää edullisen kameran, millä on helppo aloittaa tämä harrastus. Eli pelkästään kontekstin perusteella pystyy hyvinkin vahvasti saavuttamaan halutun henkilön, mutta myöskin hyödyntämään sitä siinä mainoksen sisällössä, että se on juuri semmoista sisältöä, mikä on tälle halutulle kohdehenkilölle arvokasta. YouTubessa pystyy hankkimaan näkyvyyttä videomainoksien lisäksi myös YouTuben Video Discovery-sivulta, eli YouTuben omalta hakutulossivulta. Eli sinne pystyy myös hankkimaan hakutermin perusteella, mitä ihminen käyttää hakuja tehdessä, niin sitä tietoa kontekstia hyödyntäen levittää omia tekstimainoksia myöskin. On myös tärkeää tunnistaa oman yrityksen ja tuotteiden tai palvelujen kannalta, että liikkuuko omat potentiaaliset asiakkaat hintojen vertailusivustoilla. Eli myös on hyvä tunnistaa se, että mitä kanavia, mitä palveluita omat arvokkaat asiakkaat ja omat potentiaaliset asiakkaat käyttää, kun etsii tietoa tuotteista tai vaikka vertailee hintoja ja myöskin sitä kautta saada näkyvyyttä siellä halutulla hintavertailusivustolla. Lähes jokaiselle verkkosivustolle hakukoneen näkyvyys on tärkeä osa digitaalista markkinointia ja myöskin hakukoneessa pystyy hankkimaan maksettua näkyvyyttä varmistaakseen sen, että pystyy saamaan näkyvyyttä niillä itselle relevanteilla hakutermeillä. Myös hakukoneen mainonnassa korostuu konteksti, koska hakukonekampanjoihin ja hakukonemainoksiin on määritettynä yksi pakollinen kohdentamismenetelmä ja se on juurikin se avainsana, mikä voi esiintyä siinä henkilön hakutermissä. Tällä tavoin mainostaja pystyy määrittämään, että millä hakutermeillä, millä avainsanoilla se oma mainos tulee näkyviin hakukoneessa. Ja myöskin tässä korostuu se, että ymmärtää, että mitä se hakutermi kertoo käyttäjästä. Eli mikäli henkilö googlettaa loma Afrikka tai Afrikan loma tai safariloma, niin se viittaa siihen, että henkilö luultavasti kuuluu ajatteluvaiheeseen. Eli pohtii vielä vaihtoehtoja, mitä Afrikan loma voi tarjota ja mitä sisältöä se voisi pitää sisällään. Ja nämä asiat, eli hakutermin ymmärtäminen, niin pitää myös huomioida siinä hakukonemainoksessa. Eli ymmärtää sen, että mitkä asiat voisi olla klikkaukseen ja sitä kautta myöskin myöhemmin ostopäätökseen vaikuttavia tekijöitä. Eli myös pohtia sitä, että jos ihminen googlettaa loma Afrikka hakutermillä, niin haluaako hän edullisia hintoja, helpon palvelukokonaisuuden, upean matkan tai vaikka hyvää palvelua matkatoimistolta. Hakukonemainontaa pystyy tekemään hyvinkin monipuolisesti eri hakukoneissa. Mikäli Google Haussa haluaa maksettua näkyvyyttä, niin kampanjoita ja mainoksia pystyy tekemään Google Ads-työkalun avulla. Sen lisäksi, mikäli haluaa maksettua näkyvyyttä Bingissä tai Yahoossa, niin sinne voi hankkia maksettua näkyvyyttä Microsoft Advertising-työkalun avulla. Ja mikäli hyödyntää myös Google Adsia Googlen hakukonemainontaa, niin on mahdollista viedä kampanjoiden tiedot myös Microsoft Advertising-työkaluun. Ja sitä kautta myös helpottaa sen saman kampanjan ylläpitoa sekä luomista myös Bingissä ja Yahoossa, kun tekee sitä maksettua hakukonemainontaa. Hakukonemainonnassa pystyy hyvinkin monipuolisesti hyödyntämään
sosiaalisia ja demografisia tietoja, kiinnostuksen kohteita, verkkosivuston käyttäytymistietoja mainonnan kohdentamisessa, mutta pakollinen kohdentamismenetelmä hakukonemainonnassa on juurikin se käytetty avainsana, mikä näkyy siinä henkilön hakutermissä. Eli juurikin tästä syystä on hyvä lähteä pohtimaan oman yrityksen kannalta tärkeitä avainsanoja. Eli millä hakutermeillä ne itselle relevantit ajattelevaiheen henkilöt tai toimivaiheen henkilöt etsii tietoa. Avainsanojen suunnittelu sekä avainsanastrategian määrittäminen on tärkeää hakukonemainonnan kannalta, koska avainsanoja haetaan hyvinkin eri volyymeilla, eli pystyy tunnistamaan sen, että mitä avainsanoja ylipäätänsä käytetään hakukoneessa, kun niitä hakuja tehdään. Mutta myöskin on hyvä ymmärtää se, että kilpailun taso eri avainsanoilla voi olla hyvinkin erilainen. Eli pystyy myös sitten tunnistamaan itselle tärkeitä avainsanoja, mistä helposti pystyy saamaan myös näkyvyyttä. Ja myös korostuu avainsanojen määrittelyssä ja suunnittelussa muun muassa long tail avainsanojen käyttö. Eli millä tarkoittaa juurikin niitä pienemmän hakumäärän hakutermejä, mutta myöskin mitkä sitten samalla on todennäköisesti arvokkaampia oman yrityksen kannalta. Eli mikäli on matkatoimisto ja haluaa saavuttaa Afrikan lomia varaavia henkilöitä ja niitä ostavia henkilöitä, niin tietenkin Loma-Afrikka-hakutermi sillä pystyy tavoittamaan osittain sitä haluttua kohderyhmää, mutta mikäli henkilö googlettaa, jos ottaa esimerkin matkatoimistosta, mikä on erikoistunut Etelä-Afrikan lomiin ja varsinkin Kapkaupungin kaupunkilomiin, niin tietenkin tämän yrityksen kannalta on tärkeää miettiä, että millä hakutermellä pystyy tavoittamaan niitä itselle tärkeitä henkilöitä. Mikäli ihminen tekee Google haun hakutermillä Loma-Afrikka, niin tietenkin se viittaa siihen, että hän voisi olla potentiaalinen asiakas, mutta mikäli henkilö tekee haun hakutermillä Kapkaupungin lennot ja vuokra-auto tai Kapkaupunki asunto, hotelli, niin nämä on semmoisia termejä, minkä avulla pystyy erittäin varmasti tekemään johtopäätöksiä, että tämä nyt luultavasti on arvokkaampi ja lähempänä ostopäätöstä oleva asiakas oman yrityksen palveluiden kannalta. Nyt voit taas pysäyttää koulutuksen hetkeksi ja ottaa kynän ja paperia tai vaihtoehtoisesti miettiä mielessäsi, millä sanoilla käyttäjät hakevat tarjoamaasi tuotetta tai palvelua. Keksi hakumäärältään pieniä, mutta relevantteja avainsanoja. Varaa tähän tehtävään muutama minuutti aikaa. Toimivaiheen mainonnassa korostuu halutun potentiaalisen asiakkaan saavuttaminen. Eli kun henkilö kuuluu toimivaiheeseen, niin hän on tehnyt ostopäätöksen siitä, että minkä tuotteen tai palvelun hän haluaa hankkia. Tarkoittaa sitä, että mainonnassa pitää ottaa huomioon se, että millä tavalla tämän henkilön pystyy tavoittamaan, mutta on hyvä myös ottaa huomioon se, että mitkä sisällöt, mitkä sanat pystyy vakuuttamaan tämän henkilön siitä, että oma yritys tarjoaa vaikka sen kaikkein parhaimman palvelukokonaisuuden, mitä se etsii. Toimivaiheen kanavissa korostuu hakukone, kuten myös ajattelevaiheen mainonnassa, eli myös hakukoneessa hyvin usein etsitään tietoa siitä, että missä tuote on vaikka halvin tai mikä on kaikkein laadukkain yritys tämän palvelun kannalta. Mutta myöskin pitää muistaa se, että uudelleen markkinointi vaikka sosiaalisen median kautta, niin on yksi tapa saavuttaa ne toimivaiheen henkilöt, ketkä vaikka on ollut verkkosivustolla lähellä ostopäätöstä, mutta ei kuitenkaan ole vielä mennyt siihen. Kuten ajattelevaiheessa, niin myös toimivaiheessa hakukone on tärkeä kanava sen potentiaalisen asiakkaan saavuttamiseen. Miten toimivaiheessa sitten hakukonemainonta eroaa verrattuna ajattelevaiheeseen, niin siinä hyvin usein se asiakaspolun vaihe heijastuu myös siihen hakutermiin, mitä se henkilö käyttää. Mikäli henkilö tekee haun hakutermillä kotisiivoushinta, niin tässä tapauksessa tämä kyseinen henkilö luultavasti on tehnyt päätöksen siitä, että hän haluaa ostaa kotisiivouksen, mutta tällä hetkellä vertailee niitä yrityksiä, vertailee hintoja, vertailee vaikka niiden siivousjälkeä. Eli selkeä viittaus siitä, että tämä kyseinen henkilö kuuluu toimivaiheeseen. Ja tämä myös pitää ottaa huomioon siinä, että miten tavoittaa tämän henkilön, mutta myöskin sen, että mitä sisältö
tai millä sisällöllä saa vakuutettua tämän henkilön valitsemaan juuri se oma yritys ja oman yrityksen palvelut. Eli vakuuttamiseen voi käyttää tehokeinoin muun muassa hintaa, nopeaa toimitusta tai vaikka helppoa hinnan arvion tekemistä tai vaikka helppoa tilaamista. Eli pitää pohtia juurikin tämän halutun segmentin kannalta, että mitkä on ostopäätökseen vaikuttavia tekijöitä ja myös nostaa ne esiin siihen tekstimainokseen, mikä siellä hakukoneessa näkyy. Hakukoneessa pystyy toimivaiheen mainonnassa levittämään näkyvyyttä tekstimainoksien lisäksi myös shoppimainoksilla. Mitä shoppimainoksilla tarkoittaa, niin nämä on juurikin mainosmuotoja, missä mainostaja pystyy tuomaan sieltä omasta verkkosivustosta sen yksittäisen tuotteen, kuvan, hinnan, tuotteen, nimen, mahdollisesti myös arvostelut näkyviin suoraan siihen hakutulossivulle. Shoppimainoksia pystyy hankkimaan yritykset, ketkä myy vähittäistuotteita verkkokaupassa, eli palveluita Google Shoppimainoksilla ei pysty levittämään kuitenkaan. Ja kuten myös tekstimainoksilla, niin myös Google Shoppimainoksilla pakollinen kohdentamismenetelmä on juurikin se hakutermi. Jos henkilö hakee hakukoneesta tietoa tietyn merkkisen kengän avainsanan mukaan tai hakee tiettyä kenkämallia, niin mainostaja voi määrittää, että aina kun henkilö hakee sillä kenkämallin nimellä, niin omasta verkkokaupasta se tietty tuote tulee hakukoneeseen näkyville. Myös erittäin tehokas mainosmuoto siinä tapauksessa, mikäli tunnistaa, että omissa asiakkaissa se visuaalinen ilme tuotteesta vaikuttaa ostopäätökseen, mutta myöskin se tuotteen hinta. Sillä molemmat nämä, sekä tuotteen kuva että tuotteen hinta ja mahdollisesti myös alennus näkyy siinä mainoksessa, mikä hakutulossivulle nousee esiin. Digitaalisessa mainonnassa ei pidä myöskään unohtaa välitävaiheen kohderyhmää, eli henkilöitä, ketkä on jo aikaisemmin tehnyt ostoksia omalla verkkokaupassa tai saavuttanut niitä tavoitteita omalla verkkosivustolla. Välitävaiheen kampanjoilla, eli nykyisten asiakkaiden tavoittamisella verkossa, niin pystyy juurikin saavuttamaan ne jo ostaneet asiakkaat, saavuttamaan niitä palaavia asiakkaita hyvinkin monipuolisesti, riippuen siitä, että miten esimerkiksi hyödyntää omaa verkkosivustoaan siinä tiedon keräämisessä. Uudelleen markkinointi välitävaiheen mainonnassa korostuu, sillä sen avulla pystyy juurikin tavoittamaan henkilöitä, ketkä omalla verkkosivustolla on käynyt tai ketkä siellä on tehnyt ostoksia tai muuhun käyttäytymiseen perustuen pystyy kohdentamaan sille halutulle kohderyhmälle juurikin oikeanlaista sisältöä. Uudelleen markkinointia pystyy hyödyntämään bannerimainoksissa, mutta myöskin hyvinkin monipuolisesti eri sosiaalisen median kanavissa. Myös suosittelumarkkinoinnin avulla pystyy tavoittamaan ne nykyiset asiakkaat. Tarjoamalla alennuskoodin tai alennuksen seuraavaan ostokseen pystyy nostamaan todennäköisyyttä siitä, että tämä kyseinen henkilö palaa yrityksen asiakkaaksi, mutta myös samoissa kampanjoissa pystyy mahdollisesti hyödyntämään sen palaavan asiakkaan verkostoa lisänäkyvyyden saavuttamisessa. Minkä takia välitävaiheen mainonta ja nykyisten asiakkaiden saavuttaminen verkossa on tärkeää, niin ne palaavat asiakkaat, nykyiset asiakkaat, on kerääntynyt ja syntynyt se luottamussuhde jo asiakkaan yrityksen välille, mikä suoraan sitten myös heijastuu siihen hankintakustannuksiin, mutta myöskin siihen, että miten helposti sen asiakkaan pystyy saavuttamaan siellä verkossa. Harvard Business Reviewin tekemän tutkimuksen mukaan uuden asiakkaan hankkiminen on noin 5-25 kertaa kalliimpaa kuin nykyisen asiakkaan säilyttäminen, sillä pitää muistaa se, että harvoin saa uutta asiakasta jo sillä ensimmäisellä käyntihetkellä, vaan se voi vaatia useita käyntihetkiä omalla verkkosivustolla tai lukemassa yrityksen profiilia tai tietoa. Ja juurikin tämä suoraan heijastuu siihen hankinnan vaikeuteen ja suoraan myös sitten kustannuksiin, mitä uusi asiakashankinta aiheuttaa verrattuna siihen nykyisen asiakkaan säilyttämiseen sekä sen tavoittamiseen. Mitä tapoja sitten on sen palaavan asiakkaan saavuttamiseen, niin tietenkin suosittelumarkkinointi on yksi. Eli pystyy jonkun lisäarvon avulla houkuttelemaan sen palaavan asiakkaan takaisin sinne yrityksen tuotteisiin tai palveluihin.
esimerkiksi tarjoamalla alennuskoodin seuraavasta ostoksesta. Mutta pystyy myös sitten hyödyntämään sitä asiakkaan nykyistä verkostoa uusasiakashankinnassa. Eli mikäli tarjoaa alennuskoodin jokaisesta kutsutusta ja ystävästä vaikka tähän omaan palveluun tai omiin tuotteisiin, mitä siellä verkossa myy. Eli tällä tavoin myös pystyy hyödyntämään palaavia asiakkaita siinä uusasiakashankinnassa. Ja pitää muistaa se, että suosittelumarkkinointi on erittäin tehokas markkinoinnin muoto, sillä se henkilö luottaa todennäköisesti siihen ystävän sanaan paljon tehokkaammin kuin johonkin mainokseen, minkä se näkee verkossa eri sivustoilla. Uudelleenmarkkinoinnin avulla pystyy tavoittamaan halutun henkilön eri kanavissa, eri sisällöissä, perustuen juurikin siihen, että mitä se henkilö siellä omalla verkkosivustolla tai omassa verkkokaupassa on tehnyt. Eli tällä tavoin pystyy tavoittamaan ne sivustolla käyneet henkilöt tai vaikka ne henkilöt, ketkä on katsellut niitä tuotteita omassa verkkokaupassa. Tässä näkyy yksi esimerkki uudelleenmarkkinointikampanjasta sosiaalisessa mediassa. Eli henkilö liikkuu sosiaalisen median sisällössä ja näkee mainoksen, missä näkyy kamera, mitä hän juuri katseli kyseisessä verkkokaupassa, kuka tätä mainosta levittää. Eli tämä mainos näkyy henkilölle, kuka on käynyt verkkokaupassa aikaisemmin ja käyttänyt siellä aikaa sisällön katselemiseen ja tuotteiden vertailuun, hintojen etsimiseen. Ja tätä tietoa pystyy hyödyntämään hyvinkin monipuolisesti eri sosiaalisen median kanavissa tai muissa verkkopalveluissa ja mainosverkostoissa. Eli kun tekee uudelleenmarkkinointikampanjoita, niin pystyy tällä tavoin jopa automatisoimaan sen, että mitä sisältöä se henkilö näkee siinä mainoksessa. Ja varmistamaan sen, että se mainoksen sisältö on juuri tälle henkilölle sopivaa. Tässä näkyy toinen esimerkki uudelleenmarkkinoinnista, eli pystyy myös bannerimainoksen avulla saavuttamaan esimerkiksi sen henkilön, kuka siellä verkkosivustolla on katsellut tuotteen hintoja, mutta ei kuitenkaan ole mennyt ostopäätöksessä loppuun asti. Eli tällä tavoin pystyy muistuttamaan sitä kohdehenkilöä oman yrityksen palvelun olemassaolosta, mutta myöskin oman yrityksen olemassaolosta ylipäätänsä ja muistuttamaan siitä, että hän oli lähellä sitä ostopäätöstä ja tavoittamaan lähellä ostopäätöstä olleet henkilöt myöskin tätä kautta. Verkkosivustoilla olevissa bannereissa pystyy myöskin hyödyntämään uudelleenmarkkinointia sekä yleisön tavoittamisessa, mutta myöskin siinä sisällön automatisoinnissa. Eli tässä näkyy esimerkki uudelleenmarkkinointimainoksesta, mikä näkyy henkilölle, kuka oli katsellut tämän mainostajan verkkokaupassa tähän tuotekategoriaan liittyviä tuotteita. Ja mainoksen sisältö tätä kautta perustuu siihen käyttäytymismalleihin, mitä henkilö siellä verkkokaupassa on tehnyt, kun hän niitä tuotteita on katsellut. Ja sitten siihen perustuen mainos laskee, että mitä tuotteita tähän uudelleenmarkkinointibannerimainokseen tulee tälle henkilölle näkyviin. Digitaalisessa mainonnassa korostuu myös maksetun näkyvyyden analysointi ja sen mittaaminen. Mainosverkostot ja kanavat, missä mainontaa pystyy tekemään, niin kerää hyvinkin kattavasti tietoa siitä, että mihin kellonaikaan, kenelle ja missä tämä oma mainos ja oman kampanjan mainokset on ollut näkyvillä. Eli hyvinkin kattavasti saa tietoa siitä näkyvyydestä muun muassa mihin kellonaikaan, millä avainsanoilla hakukonemainos on tullut näkyviin tai vaikka, että millä laitteella näitä mainoksia on katseltu. Eli tällä tavoin pystyy hyvinkin kattavasti ymmärtämään, että kenelle tämä mainos näkyy, mutta myös digitaalisen mainonnan mittaamisessa ja analysoinnissa korostuu näkyvyyden lisäksi ne muutkin tavoitteet, mitä sille omalle mainoskampanjalle on määritettynä. Eli mainoskanavat, verkostot kerää kattavasti tietoa näkyvyydestä, mikä tietenkin on semmoisia mittareita, mitkä hyvin usein on näevaiheen, eli näkyvyyteen tavoittelevassa mainonnassa tärkeitä mittareita. Mutta on myös hyvä muistaa se, että mikä merkitys sillä omalla verkkosivustolla tai muilla kanavilla on mainonnan tehokkuuden mittaamisessa. Mikäli mainonnalla haluaa saavuttaa
uusia asiakkaita omalle verkkosivustolle, niin tietenkin sitten se oman verkkosivuston mittaaminen myynnin näkökulmasta tai vaikka tietyn sisällön katselun näkökulmasta on hyvinkin tärkeää, jonka avulla pystyy sitten tunnistamaan sen, että onko tästä mainoksesta tullut henkilöt sitten joko menneet sinne haluttuun ostopäätökseen asti, mutta myöskin sen, että miten se käyttäytyminen siellä omalla verkkosivustolla on näkynyt siellä analytiikassa ja tällä tavoin myös ymmärtämään, että mikä tästä halutusta ostopäätöksestä sitten jäi puuttumaan tässä kampanjassa ja tässä mainoksessa. Eli on hyvä pohtia sitä, kun miettii digitaalisen mainonnan mittaamista, että mikä tämän mainoksen ja mikä tämän kampanjan tavoitteet on ja missä kanavassa ja millä mittareilla sitä pystyy mittaamaan. Verkkoanalytiikan avulla pystyy hyvinkin tarkasti tunnistamaan mainoksien kautta tulevan liikenteen ja sitä kautta yhdistämään sen tulevan liikenteen myöskin niihin käyttäytymistietoihin. Eli tällä tavoin verkkoanalytiikassa pystyy lukemaan kampanjakohtaisesti, mutta myöskin tarkimmillaan yksittäisen mainoksen tasolla, että kuinka moni ihminen siitä tuli omalle verkkosivustolle, mutta myöskin näkee, että kauanko ne vietti aikaa siellä, mitä sisältöä ne katseli, mutta myöskin kaikkein tärkeimpänä, tekikö ne se halutun toimenpiteen, eli täyttyykö tavoite, mitä tälle kampanjalle oli määritettynä. Pitää muistaa se, että verkkoanalytiikka ei kuitenkaan aina kerro koko totuutta siitä, että onko tämä oma kampanja täyttänyt niitä tavoitteita, mitä sille on määritettynä. Mikäli kampanjan avulla halutaan lisämyyntiä, niin tietenkin verkkoanalytiikan avulla ei välttämättä pysty mittaamaan sitä, että henkilö näkee mainoksen ja ostaa tai soittaa siihen yrityksen yhteyshenkilön puhelinnumeroon. Tai se, että henkilö näkee mainoksen, jonka jälkeen hän tulee sinne yrityksen fyysiseen kivijalkamyymälään tai toimipisteeseen ja täyttää siellä sen halutun tavoitteen, eli vaikka ostaa sen tuotteen. Eli tällä tavoin verkkoanalytiikka ei kuitenkaan kerro aina koko totuutta siitä, että mitä tuloksia tähän kampanjaan pystyy liittämään. Mutta myöskin se laitteiden välinen käyttäytyminen sekä se epäsuora käyttäytyminen mainoksen näkemisen jälkeen, mitä tapahtuu verkossa, niin myöskään sitä ei välttämättä pysty aina yhdistämään siihen tiettyyn mainokseen tai tiettyyn kampanjaan. Eli mikäli haluaa vaikka saavuttaa näkyvyyttä omalle sovellukselleen tai verkkosivustolleen, mikäli ihminen näkee mainoksen, mutta ei napsauta sitä suoraan, eli ei klikkaa omalle verkkosivustolle tai sovelluskauppaan, mutta silti kuitenkin jälkikäteen muistaa sen sovelluksen olemassaolon tai verkkosivuston olemassaolon, niin tietenkään tämmöistä käyttäytymistä ei välttämättä myös sitten pysty verkkoanalytiikallakaan mittaamaan. Kuten ei myöskään välttämättä pysty mittaamaan sitä, että henkilö näkee kännykällä mainoksen ja sitten loppujen lopuksi tekee tietokoneella sen konversion. Eli myös tämmöisiä rajoitteita verkkoanalytiikka saattaa aiheuttaa sille kampanjan tietojen seuraajalle. Mitä asioita pitää ottaa huomioon, kun pohtii digitaalisen mainonnan aloittamista tai miettii sitä, että miten pystyisi parantamaan sitä oman digitaalisen mainonnan tehokkuutta, niin kaikkea lähtee aina liikkeelle siitä, että ymmärtää, että mitä mahdollisuuksia se tarjoaa. Eli ymmärtää kanavien eroavaisuudet tiedon keräämisen kannalta, mutta myöskin tunnistaa sen, että miten valtavasti oman verkkosivuston mittaamisellakin pystyy saamaan tietoa, minkä avulla pystyy kohdentamaan oikeille henkilöille mainossisältöä, mutta myöskin mitä voi hyödyntää siinä mainossisällön luomisessa. Mutta myöskin tärkeänä osana mainontaa, kuten digitaalista markkinointia ylipäätäänsä, on niiden haluttujen asiakkaiden, asiakassegmenttien tunnistaminen, mutta myöskin tunnistaa sen mainonnan näkökulmasta, että mitä kanavia he käyttävät vaikka hintojen vertailuun tai tuotteen ostamiseen, ja sitä kautta varmistaa sen, että pystyy saavuttamaan ne halutut henkilöt oikeassa kanavassa, oikeassa palvelupolun vaiheessa. Kun on tehnyt mainontaa tai ylläpitää niitä tämänhetkisiä kampanjoita, niin on tärkeää muistaa se, että sitä kampanjaa ei kannata unohtaa, vaan jatkuvasti myös seurata sen tehokkuutta juurikin analytiikan avulla.
Eli hyvinkin kattavasti kerääntyy tietoa sekä mainoksien näkyvyydestä, mutta myöskin siitä, että miten mainos heijastuu sinne oman verkkosivuston käyttäytymiseen. Ja niitä seuraamalla pystyy jatkuvasti myös parantamaan sitä mainonnan tehokkuutta ja kampanjoiden tehokkuutta. Mahtavaa. Nyt olet käynyt läpi ja oppinut maksetuista kanavista yleisesti, maksettujen kanavien roolista asiakkaidesi palvelupolussa ja maksettujen kanavien analysoinnista. Jos haluat opiskella lisää digimarkkinoinnin eri aihealueista, löydät kaikki kurssimme osoitteesta g.co/digitalkarake.fi. Tarpeeksi moduuleita käytyäsi voit suorittaa digitaalisen markkinoinnin sertifikaatinkin. Palvelusta löydät myös lisää verkkokoulutuksia digitaalisten kanavien hyödyntämiseen. Mutta kiitos, että olit mukana ja toivottavasti opit tänään jotain uutta digitaalista mainonnasta. Ennen kuin suljet videon, niin pyydä vielä, että mietit, mitkä opit tästä koulutuksesta voit ottaa käytäntöön jo tänään. Jos olet rekisteröinyt Digital Karake-palveluun, niin lähetämme sinulle palautekyselyn. Voit myös täyttää sen osoitteessa g.co/digitalkarake.fi ja samaisesta osoitteesta voit myös katsoa muita videoita digimarkkinoinnin eri aiheista. Olisimme todella iloisia, jos voisit käyttää muutaman minuutin palautteen antamiseen. Tämä auttaisi meitä tekemään koulutuksesta entistä paremman.